töissä. Kato Topi, tällaista mun elämä on nyt. Jarru. Ottaa edes kiinni, no ei. Pitäisi niinku huomioida vähän sen luoja. Niin se, että kuitenkin, että se mikä lisäarvo, niin mä pystyn tuottaa sitä kautta sinne asiakkaalle. Että eikä oikeesti tää tekee tällä, niinku tätä päivää. Laitetaan pöytään, muista mut sit joskus, laitetaan jääkaupioon. Ei oo. Johonkin tukkukylään, missä on 10 miljoonaa. Tilanteen kuule mä osaan, kun silleen luoda hirvos. Jos haluat